Sosiaalisen median sovellus TikTok on noussut viime aikoina uutisotsikoihin. Uutisoinnin taustalla on Yhdysvaltojen presidentti Donald Trump, joka on uhannut kieltää sovelluksen kotimaassaan. Tilanne huolestuttaa ymmärrettävästi ainakin yhdysvaltalaisia sometähtiä, joista monilla on palvelussa miljoonia seuraajia ja jotka tienaavat elantonsa palveluun tuotetun sisällön kautta. We're looking at TikTok. We may be banning TikTok. We may be doing some other things. There are a couple of options. TikTok on etenkin nuorten suosima mobiilisovellus, jonka käyttäjät jakavat lyhyitä, yleensä musiikin tahdittamia videoita. TikTokiin liittyvä sotku johtuu pitkälti Yhdysvaltojen ja Kiinan välisistä suhteista. Presidentti Trump ei pidä siitä, että kiinalainen ByteDance-yritys omistaa TikTokin. Kiina ja Yhdysvallat käyvät jatkuvasti kilpailua maailmantalouden johtoasemasta, eli siitä kummalla maalla on käytännössä enemmän rahaa. Trump pelkää, että TikTokin kautta voidaan kerätä tietoa Yhdysvalloista ja sen kansalaisista. Myös Intia on kieltänyt sovelluksen käytön maassaan. Trump kirjoitti elokuun alussa asetuksen, joka kieltää TikTokin Yhdysvalloissa, jos sille ei löydy uutta, mielellään yhdysvaltalaista omistajaa. Trumpin asettama aikaraja uuden omistajan löytymiselle on 45 päivää. Jos ByteDancelle ei sinä aikana löydy uutta omistajaa, TikTok saattaa poistua puhelimista Yhdysvalloissa. Suomalaisiin käyttäjiin Trumpin suunnitelmat eivät vaikuta. TikTok ja muut sosiaalisen median palvelut keräävät käyttäjistään tietoja, joita valtiot ja yritykset pitävät erittäin tärkeänä. Monia arveluttaa, että sovellusten keräämiä tietoja käytettäisiin väärin tarkoituksiin. Jäämme odottamaan, suljetaanko palvelu kaikilta yhdysvaltalaisilta käyttäjiltä vai löytyykö sille uusi yhdysvaltalainen omistaja syyskuun puoliväliin mennessä.